No niin. Kahvila. Kahvila käytti. No niin. Katsotaan mopoja vähän. Ei kuppaan terve. Tässä olisi kuulemma venäläinen mopo. Venäjän mopo tässä on teltta. Räkätin pesä on tuolla. Räkätti huutta. Isäntä on tuossa pöydässä istu. No niin, tämmöisen paikkaan tultiin. Mikähän tää väärä mäki, kun tää oli. Väärän vän nesteellä ollaan nyt. Lämmin ajella täällä. Katsotaan, nuo muutti tuolta. Tässä on kova liikenne. Paljon tuo bensahinta tiedä on. 2,75, kun se on. 98. Tuolla on nuo hinnat. Tuolla näkyy hinnat. Kesälähällä ollaan nyt, joo. Siellä on hyvä. Siellä on hyvä. Vessaissa tullut tänne piässä. Tässä lehtiä siinä on. Puruveten kesää. Joo, katsotaan nyt mopoja. Tunturisportti. Supersportti. Rajalla oli kanssa. Hyvin on säilynyt kyllä. Ei kun vähätäkään tämä on pojan kahtelevää. Meillä on ennen tämmösiä oli. Siinä on helppo laittaa, kun ei kaikki ole näkyvillä nämä. Tässä on työkalulaatikko, tämä oli. Tässä on. Työkalut on siellä. Mitä tässä on? Onko tää ilo, vai mikä tää on? Ilo. Vai JLO? Monarkki. Tää on monarkki tämä. Onko tää moottoripyörä? Ei, en tiedä. Nää on täällä nähtävillä, että kesälähällä käykkihän täällä tankkomassa. Ja... onko tää JLO, onko tää on vai mikä? Tämä. Java. Java on tämä. Vähällä, kato. Kaksi mänttee siinä on. Mikki on siinä. On siinä. Kommeita on pyörä. On. Tuosta mennään on virtahommoita on tuossa. Se on kuin uusi vielä.
lähti sitten tällä liikenteessä. Kyllä sinä vähän opettelu ois. Miettikö tällä ajalla? On jo vähän muuttunut. On. On nää venäläisiä kun nää on. Niin tiedä, Java on venäläinen, onko tsekkiläinen, en tiedä. Kaksi tahtia kaikki on. Kyllä sinä vähän arjottelu ois. Ossos tämmösellä aija. Sitten voit esitellä nää. Ei voi esitellä tässä. Onkohan tää kaveri ajanut milloinkaan, kun tässä on nämä kilvet paikka, nämä on. Niin, joo. Saattaa olla. 16-vuotisena aloittanut kulmaa on tää kaveri ajamaan. Omistaa. Mikäs tämä on? Merkki Dunsundappi malli, 2,5 litras. 6,2, minun ikäinen millekin on. Länsi-Saksa, kuutiotilavuus, 2,5 litras. Miten? Mikä tää oli? Sundappi? Tää oli Sundappi tämä. Hirmona on tuo sylinteri tuossa. Tuo sylinteri on hirmonen tuossa. Tää on Syntappi. Saksalainen pyörä. Länsi-Saksa kun se oli. Vierin puolen mittar on tässä. Hei hei. Vierin puolen mittar tässä. Tässähän on tuota... Se lähtee tuonne päin pyörimään. Et siin huomannut. On vierin pää on. Tää on saksalainen pehe tämä kuulema on. Minä luvin tästä, lunttasin tästä paperista. Mut mikä tuollainen pitkä tuo lamppu pitää olla tuossa? Tuollainen pitkä lamppu tuossa on putki. Ei ole metallia jätytty tuossa. Tätä. Hyviä on kyllä entisetyn nämä pyörät. Silläkö yhä ajat? Joo. Kyllä näillä pystyy. Nämä on ihan... Usein on vehkeitä, niin pystyy vaan, ei tarvitse lupiakkaan olla. Niin, sopi aio. Kesävehkeitähän nämä on. Joo. Kesälaitteitähän nämä on. Ne on vaan siihen aikaan ilu. Ne on kaksi tahtia savuvaa ja... Eihän ne rakettia ollut siihen aikaan, mutta... Kyllähän se ainakin veti, jos ei muuta tehnyt. Ei. Veti enää kunnolla ainakin. Tää on yksi pyttynyt tämä on. Lähtekö nämä kaikki käyntiin? Kyllä. Tässähän tää kammo on, niinkö? Oot siinä käyttänyt näitä? Paljon on kyllä purituksia tässä. Tiukot on puristeet tuossa. 2,5 litras ja 1 pyttynen vuo. Siinä on. Mikä se on karhulta pian syönyt? Pian on särkynyt karhulta. Oot siinä rallia ajanut? Siinäks tankkomaton? No niin. Opetetaan tää. Paljon sinä on.
joo. Onhan näitä tässä. Lukkehan kahkamaa. Ajelitte tiellä Kesälahden päin. Livenä kahtamaa. Joo. Pingviini on siinä. Missä se pingviini? Hävis pingviini. Tuossa. Joo, tielläkin on juhannusta vietetään tiellä vielä. Ja... Tässä on hyvä palvelu tässä on. Ei tarvitse kun vaikka aurassa istuu, niin tankkomaan tullaan. No niin, lämmintä on tiellä. No niin, ei muuta, pallailla. Pallailla, ei muuta nyt. Mutta kahtomassa sijainti vielä tuolla. Katsotaan sijainti tästä. Missä ollaan? Missä vähän Suomi ollaan nyt? Lämmin on ainakin minulla. Minä en tiedä onko toisella, mutta ei pennyt moitti. Keli on mitä paras. Katsotaan missä vähän me Suomi ollaan nyt. Tässähän on paljon näitä. Tämmössä paikassa ollaan nyt. Tuossa näkyy kartta. Tuossa. Missä me ollaan nyt? Ollaanko me tuossa? Tuossa ollaan nyt menössä. Nähtävästi. Niin tuossa on raja tuossa sitten jo. Venäjän raja on tuossa. No niin. Tehdään sille. Tämmönen paikka tällä kertaa. No nyt on sijaintikin nähty. Mitä siimeksi istumaan tuonne nyt. Mä vettä vielä. Vettähän se vai oli. Kiitoksia avua. Pallailla. No niin, ei muuta. Moi moi. Historiikki pyörii ja legendi. Niin on. Joo. Tämmössä. Siinä on se hintalappu ympärillä. Tuosta. Tuossa on. Missä se on? Tuossa on nyt ne hinnat. Tämmönen kevennys tähän vielä. Joo, sieltä saa vaikka mitä. Mikä tää sillä on? Se on Itä-Jellan. Ai, joo. Sieltä käymässä otetta. Joo, kyllä. No niin. Sitä itselle sitä kappaleen. Tähän tuli tämmönen vielä harvinainen. Tähän tuli harvinainen venäläinen. Niin. Ihe omistaja vieressä tässä on. Ihe omistaja vieressä. Tuonne venäläinen sivuvaunulle. Oikein, no mikä möykky tuo moottori. Mikä niminen tää oli? Se on 6750, ei sitä muuta mitään. Niin. Joo. Onko tuossa uusi kans? On, mie tuota muolasin. Ai siinä muolasin. Miekahan onko tuo just otettu valuusta otettu. Ei ole, mie muolasin. Ai siinä muolasin. Siihtipäähän tuo on. Muolasin tuo lämmön kestäjä. Joo. Joo. Mistä sii tämmösen? Tästä. Siis ostit. Siin ostit tämän, niinkö? Nopeakamia ostit. Joo. On harvinainen venäläinen.
Ja sivuvaunu vielä. Niin. Nämähän on... Nykyisin Venäjällä ajetaan tämmöisillä. Jokehan on laatattanut tämän kuntoon. Tämä on niin. Joo. Niin. Tässä on ihan niinku... Siinä on pystytty olemaan... Jokehan alkoi vielä tuosta tuota. Ai joo. Olko tämä miten arvokas tämä? Eihän tarvitse nimeltä. 7,5 ja muu kuudio, niin kuin se on. Joo, 7,5 kuudio. Joo, tuossa on tuo. Joo. Ja minkä sen tuon moottori on, kun tuollainen iän mukavasti on? Se on bokseri, moottori, kaksi. Niin, kaksi, niin on. 99, eikö te enempää kuule? Ei se. Ei nää ole. Ei se ole huippuja. Niin, ei nämä tuota ole tarkoitettukaan semmoisen. Niin, nää on. Ja tämänlainen, tiedän vielä tämä rengas vielä tässä ja ei se muualle sovikka oikein. Ei tähän se muualle. Tuo rengas. Pakkoa se on tuossa olla. Tää sivulle tähän pitää laittaa olisi. Vähän siistimmän näköinen olisi ollut. Joo. Tää joke oli tää mua aluuttanut niin, kokonaan. Joo. Tää muualle. Mikäs tämä sarana tässä on jo? Se on sarana, joka kun se ei ole tuo kaukana kartani vetonen. Tuo. Niin. Ei saa niin lähtemään tuo. Pyörä. Se pitää kääntää ylös. Niin, lippa. Niin. Tuossa on lippa. Joo, tämän miikka on tässä, kun sarat on tuossa. Joo. Ja toinen penkki on kauhukahva on vielä siinä. Kauhukahva on. Eikö tämä on muovikos tämä on? Kummi. Kummi on. Kauhukahva pystyy pitämään kiinni. Joo. On kyllä tota. Kääserikki on piilossa siellä ja... Saapuiko nähdä Ossoa miten hyvin? Suomi. Virosta. Virosta saapuu. Joo. Ai Suomi Ossoa Virosta. Sieltä saapuu. Joo. Ja sieltä tuota me Mannerin kanssa siellä laitoon uuteen. Niin. Kurin tuon moottorin. Tää on helppoa laitto. On. Kiertokoneen laakettu. Joo. Ilmanjäytteinen. Niin, se aika kuumana pyörä. On kyllä tämässä niin polovet palla jos tuo. On kyllä, se käypi varmasti. Hirmuinen on tuo moottori tuossa. Me lämmin vielä tuo ilma, niin se ei tuu. Nyt on liian kuuma aihe. No niin. Tämmöstä oli tänä päivänä. Eikö kiitoksia vaan esittelystä. Niin. Ai se on sivulta tuolla. Ai se on näin tuosta... Aika pieni tuo kampi on. Moottor komitii niin vielä. Tässä on. Eikö oo? Pitäis olla. No niin. Joo, no niin, kiitoksia. Sinne mentiin.